Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. No niin, jälleen on aika uuden Christopher Nolanin elokuvan, kun The Odyssey tuli vihdoin ensi-iltaan. Tällä kertaa päätettiin kaverin kanssa lähteä katsomaan sitä oikein IMAXina. Ja ihan vaan siksi, että kaveri ei ollut koskaan aiemmin kokenut IMAXia ja itsekin yhden ainoan kerran. Ja koska olen kokenut IMAXin vain leffassa, joissa oli muutamia kohtauksia IMAXina, oli se todennäköisesti aivan erilainen kokemus kuin tämä elokuva, joka on kokonaan kuvattu IMAXina. Moni kanavan seuraaja tietää, että meikäläinen on iso Nolan-fani. Kaikki herran leffat on nähtynä, osa todella monia kertoja, jonka takia se piti päästä näkemään heti ensi-iltaan ja juuri IMAXina, koska se on oletettavasti se paras mahdollinen kokemus silloin. No minkälainen leffa tää sitten oli? Entä miten se vertautuu Nolanin muihin leffoihin? Miten näyttelijät suoriutu? Millainen oli se IMAX-kokemus? Niin näihin haetaan vastauksia arvostelusta. Mutta totta kai täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päällä näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta auttaa meikäläistä ja tätä kanavaa todella paljon. Eli iso kiitos kaikille kanavan tilaajille. 1600 tilaajaa menee aivan tuossa tuokiossa rikki, joten kiitos kaikille, jotka olette tilanneet kanavan. Jos haluat lisää auttaa Leffahullu YouTube-kanavaan, niin kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videon sekä sitten aina jakson kuvauksiin. Ja näin voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Ja oikein iso kiitos kaikille jäsenille. No niin, arvosteluun eli The Odyssey. Christopher Nolanin leffat on aina tapauksia. Niissä on todella iso cast nimekkäitä näyttelijöitä. Nolan kuvaa nykyään aina kaiken filmille mahdollisimman paljon praktikaalisti. Paitsi jos kyseessä on ehkä tällainen fantasia-epos, niin mahtuu siihen ehkä vähän jotain CGI-täkin mukaan, mutta aina mahdollisimman paljon praktikaalisti. Ja olikin suorastaan outoa, että Nolan päätti tehdä elokuvan Odysseiasta, sillä se tarinana Odyssey on sellainen, missä on paljon fantasia-elementtejä, niin se oli oikeastaan iso yllätys, että hän lähti tekemään sellaista. Toki leffassa on myös maanläheistä menoa ja osan näistä tapahtumista voi vähän niin kuin kuvitella, että ne on tarinan eri alueiden liioittelua ja eri kertojan näkökulmia, eli onko näitä fantasiaelementtejä välttämättä oikeasti tapahtunut, niin voi olla periaatteessa katsojan omassa mielikuvituksessa, joka tekee siitä ehkä enemmän sellaisen Nolan-maiseman. Mutta ei voi muuta sanoa kuin, että Christopher Nolan teki sen taas kerran. Siis tää on todella mahtava leffa. Tää on todella loistavasti tehty elokuva. Kuvaus on huikeaa. Samoin kaikki maisemat, lokaatiot, joissa on kuvattu, ne on todella näyttäviä. Lavasteet on todella hienoja. Siis linnat, sotalaivat varsinkin, ne on todella nättejä. Tai pienemmät mökit tai mitä on, niin tosi hienoja. Kuvaus on huikeaa ja puvustus on ihan vimpan päälle. Vaikka ehkä osa kypäristä muistutti pikkuisen ehkä olevan muovisen oloisia. Praktikaalit efektit tulee todella hyvin esille. Esimerkiksi kohtauksessa, jossa Odysseus ja tämän joukko kohtaavat Kykloopin, spoilereita nähtiin jo trailerissa. Nolan rakennutti yli 10-metrisen laitteen. Siihen yhdistettiin muun muassa nukketeatteria ja näyttelijätyötä. Ja kaiken lisäksi se kohtaus kuvattiin vielä tämmöisessä historiallisessa luolassa Kreikassa. Eli ollaan taas hyvin autenttisen lähestymistavan äärellä. Tarina oli hyvä. Näyttelijät veti mahtavasti.
Osa näyttelystä ehkä hieman pienemmissä rooleissa, mutta veti silti todella hyvin. Leffa kesti hieman alle 3 tuntia, mutta silti sitä olisi voinut katsoa vaikka kuinka pitkään. Siis jotenkin Odysseuksen ne koitokset, ne oli tosi hyvin tehty, kiinnostavasti. Ja vaikka tässä elokuvassa on sitä fantasiaa mukana, niin silti se oli jotenkin yllättävän maanläheistä ja se jotenkin sopi tähän. Se fantasia ei ollut se isoin asia, vaan sitä oli siellä pikkuisen ripoteltu aina sinne tänne ja se oli todella hyvin tehty. Ja jotenkin se, että kun tässä seurataan näitä Odysseuksen matkaa, niin jotenkin ne kaikki koetokset, joita hänelle tulee vastaan, oli niin hienosti toteutettu, niitä olisi voinut katsoa vielä lisää ja pidemmälti ja niin kuin tämä imaisi todella hienosti mukaansa tämä elokuva. Leffassa nähdään hienoja taistelukohtauksia, mutta melko maltillisesti ja ne ei ole se pääasia. Mutta siis totta kai tällaisessa antiikin Kreikan aikaan ja tällaiseen tarinaanhan tietenkin sopii se taistelut, joten niitä kyllä tässä on ja ne on todella hienosti tehtyjä. Ne taistelukohtaukset on myös hyvin sellaisia hahmovetoisia, eikä niissä mässäillä gorella, joten se ehkä sopii myös vähän nuoremmille katsojille. Siltikin leffassa on myös yllättäen tämmöinen body horror-kohtaus, mikä ei välttämättä ole ihan heikkohermoisille. Se sopii todella hienosti tähän tarinaan Odysseuksen Odysseiasta ja saa toivomaan, että Nolan oikeasti tekisi joskus ihan kunnon kauhuelokuvan. Mä oon aina pitänyt Nolanin leffoista ja mielestäni hänellä ei ole ainuttakaan huonoa elokuvaa. Mutta moni pitää tiettyjä Nolanin leffoja ehkä vähän vaikeaselkoisina, niin heille kerrottakoon, että tämä elokuva ei ole vaikeaselkoinen, vaikka joitain asioita katsoja saakin itse tulkita, eikä niille anneta välttämättä sitä yhtä ainutta oikeaa selitystä. Nolan kikkailee jälleen hieman aikajanan kanssa, ja tälläkin kertaa tarina ei etene lineaarisesti. Vaikka leffassa nähdään mytologisia jumalhahmoja tai viitataan niihin ja paljon mukana on kykloppia, on noitaa, seireneitä, tuonpuoleisessa tavattavat kuolleet sotilat ja muuta yliluonnollista, niin tämä tarina on silti yllättävän ihmisläheinen ja tämä on ehkä jopa Nolanin ihmisläheisimpiä elokuvia. Se jotenkin ne hahmot on niin kuin sellaisia oikeita, ne on lähestyttäviä, niillä on oikeita sellaisia ihmisten ongelmia, parisuhdehuolia, vähän tämmöisiä kuninkaallisia perimysjärjestysasioita ja sitten juonittelua selän takana ja tällaista, mitä ei ehkä olla Nolanin leffuissa aiemmin totuttu näkemään, mutta tämä on just tämmöinen eeppinen epos, niin mitä ihmettelen, että tässä sitä on otettu myös mukaan ja se onkin tosi hyvä puoli. Elokuvan alku on ehkä melko hektistä menoa, kun Nolan esittelee kaikki tärkeimmät hahmot ja heidän tarinansa ja miten he kaikki liittyy Odysseuksen elämään. Jopa niin hektistä, että välillä hieman haastavaa miettiä, että kuka kukin on. Ja tätä ei helpota vaikeat hahmon nimet, kuten Antinous, Polypus, Telemachus, Eumeus, jne. Ja välillä on tosi vaikea muistaa hahmojen nimiä ja enemmän ajattelee, että toi tuossa oli Tom Holland ja toi oli Jon Bernthal ja John Leguizamo ja niin poispäin. Toki Odyssey nyt on helppo muistaa, kun se on Matt Damon. Tarinassa seurataan siis Ithikan kuninkaan Odysseuksen matkaa Trojan sotaan ja sen jälkeistä kotimatkaa, jossa vastaan tulee jos jonkunmoista haastetta ja mutkaa ja sellaista sidequestia. Tämä muistuttaa paljon jotain niin kuin videopeliä, jossa Odysseus vaan lähtee käymään kaikki ne pienemmätkin sivutehtävät läpi.
Samalla tässä seurataan, miten Odysseuksen vaimo Penelope ja heidän poikansa Telemakos taistelee kuningatarta kilpaa kosiskelevia miehiä vastaan ja yrittää estää sen, että valta ei sitten karkaa tai se, että Penelopen pitäisi mennä uusiin naimisiin. Ja sitten välillä tämä leffa hyppii hiukan ehkä liikaa jopa eri kohtauksia, eri hahmojen ja eri ajanjaksojen välillä, mutta lopulta se löytää sen rytmityksensä todella hyvin ja se muuttuu sujuvammaksi. Ja koodilla Leffahullu 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne. Puhutaan sitten vähän näyttelijöistä. Isoja tähtiä, joita on taas todella valtava määrä, aivan kuten Nolanin leffoissa usein nykyään onkin. Matt Damon toimii mahtavasti pääroolissa Odysseuksena ja tämä kuvaa hienosti hahmon koettelomuksia ja tuskaa ja Damon onnistuu tosi hyvin roolissa. Tom Holland siis näyttelee Odysseuksen poikaa Telemakusta ja tämä on tämmöinen yllättävän pikkupoikamainen rooli Hollandilta, joka on tututtu näkemään isoissa sankarirooleissa. Nyt hän on se kasvava nuori poika, josta on tuleva jossain kohtaa mahdollisesti kuningas, ja hän opettelee esimerkiksi taistelemaan tai miten käyttäytyä kuninkaan lailla. Anne Hathaway näyttelee Odysseuksen vaimoa ja tätä Telemakuksen äitiä Penelopea. Ja Hathaway onnistuu olemaan paikoin tämmöinen surumielinen vaimo, joka on odottanut miestään kuningasta kotiin jo vuosien ajan. Robert Pattinson näyttelee Antinousta, joka on leffan tämmöinen pahishahmo, yrittäessään kosia tätä kuningatar Penelopea ja kaikki sitten odottaa tämän Penelopen miehen olleen kuolleen, joten tarvitaan uusi aviomies tälle ja samalla niin kuin uusi kuningas sitten Ithikan valtaistuimelle. Oli jotenkin tosi virkistävää nähdä Robert Pattinsonin tällaisessa pahisroolissa. Hän sopi mun mielestä siihen varsin hyvin. John Leguizamo näyttelee tällaista sokeaa sikopaimenta Eumeusta, joka on yksi Odysseuksen uskollisimmista miehistä ja joka sitten kouluttaa nuorta Telemakusta taistelemaan ja olemaan isänsä kaltainen hallitsija. Ja Leguizamo vetää oikeasti tosi hyvän tällaisen sivuroolin sokeana vanhana miehenä, jolla sitten löytyy viisauksia. Tätä hahmoa olisi voinut nähdä mielellään vieläkin enemmän. Charlize Theron näyttelee Calypsoa, tekee varsin toimivan roolin tänä tarujen hahmona.
Samantha Morton puolestaan näyttelee Kirkeä, ja Morton onnistuukin tekemään todella hyvän ja hyytävän roolin tuona tarujen hahmona. Ryan Hurst taas näyttelee mentoria, joka on siis tämän nuoren Telemaakuksen mentori, yllätys, yllätys. Varsin hyvä pikkurooli häneltä. Ja sitten nähdään Zendaya, joka näyttelee Athenea, tuota Kreikan mytologian viisauden, tiedon, käsityön ja strategisen sodankäynnin jumalaa. Toimii varsin hyvin roolissaan myös. Ja totta kai leffassa nähdään vielä lukuisia muita näyttelijöitä. On Corey Hawkins, Elliot Page, Mia Goth, Penny Safdie, Himesh Patel, Logan Marshall Green, Jon Bernthal ja Lupita Nyong'o. Siis tässä on todella mahtava ja iso kästi, joista osia on ehkä pienessä sivuroolissa, melkein sellaisessa, että on vaan pelkkä ison näyttelijän cameo. Mutta koska kaikki nykyään haluaa Nolanin leffaan, niin näinhän se selvästi on, että niitä sitten saadaan vähän pienempiikin rooleihin. Ja kun tätä leffaa taas katsoo, niin tuntuu, että täällä on oikeasti taas puoli Hollywoodia mukana. Näistä muista näyttelijöistä Elliot Page tekee hyvän pikkuroolin ja Jon Bernthal on aina mahtava. Olisi voinut katsoa vielä enemmän häntä. Lupita Nyong'o sai etukäteen jo isoa kritiikkiä siitä, koska hän näyttelee Trojan Helenaa ja miten tummaihoinen voi olla tämmöinen antiikin Kreikan hahmo, mutta mun mielestä Lupita Nyong'o vetää tosi hyvin roolinsa. Leffa käsittelee hyvin syyllisyyden tuntoa, menetettyjä mahdollisuuksia, kaipuuta johonkin, jota ei enää ole, sekä sitten yhteiskuntajärjestelmän romahtamista ja korruptiota. Ja nämä kaikki heijastuu vähän myös samalla nykypäivän tilanteeseen ja on eräänlainen kannanotto myös nykypäivään tällaisen historiallisen epokin kautta. Elokuva onnistuu myös olemaan paikoin koskettava käsitellessään juuri näitä asioita. Samalla se kuitenkin on tällainen iso kesä-blockbuster-tyylinen leffa ja Nolan saa tehtyä mahtavan elokuvan näinkin eeppisestä teoksesta kuin Odyssey. Siis mä mietin etukäteen oikeasti, että tää on semmoinen asia, mitä ei ole hirveän usein koitettu edes kertoa ja siihen vaadittiin ison luokan ohjaaja, niin kyllähän se sieltä taas onnistuu. Ja mielellään voisi katsoa, tänne voisi katsoa jatkoa tai jotain sisarjuttuja, mitkä niin kuin jatkaa tätä tarinaa. Mahdollisesti vaikka jonkun toisenkin ohjaajan tekemänä. Toki Nolan nyt tuskin sellaiseen suostuu. Ja jatkoa siellä häneltä ei ole Batmanin jälkeen nähtykään. Ja tämä leffa tosiaan, se on kuvattu jättimäisillä IMAX-kameroilla. Ja siinä on joka kohtaus vielä kuvattu IMAXilla, jota ei ihan hirveän usein olla tehty. Ja hitto vielä se näyttää ihan saakelin komealta. Siis tää oli todella hieno tää IMAX-kokemus. Tää leffa, kun se on kokonaan kuvattu IMAXina, niin se on tosi hyvä syy lähteä Helsinkiin asti katsomaan Finkinon itikseen IMAX-salissa. Siis tää on kokemus, mikä ei pettänyt. Siis se kangas on todella valtava. Se järeä äänen toisto, se takaa niin kuin häikäisevän elokuvakokemuksen. Ja toki asia, mikä auttaa tähän, on se, että leffan äänimaailma on ihan hiton täyttä timanttia. Ja samoin se, että Nolanin ja hänen kuvaajansa Hoyt van Hoytemanin se tarjoilema kuvasto on vaan niin silmiä himeilevän kaunista. Tai sitten se just, että Ludwig Göranssonin musiikit, ne on todella eeppiset ja hienot ja sopii todella mahtavasti koko tämän muun äänimaailman kanssa. Ja se kuulostaa todella hienolta. Ja jotenkin ne IMAX-salissa tulee vielä ne passot, niin jyrisee niin kunnolle, että välillä tuntuu, että lähtikö sydän lyömään välillä eri tahtiin. Se toimii niin mahtavan mahtipontisesti. Ja mä oon oikeasti käynyt vaan yhden ainoan kerran IMAXissa. Se ei ollut mitenkään erikoinen kokemus silloin. Se oli leffa, jossa oli vain osa kuvastosta kuvattu IMAXina. Nyt oli kaikki. Ja jotenkin tää Nolanin tyyli, paljon lähikuvaa ja paljon sellaista eeppistä menoa ja taistelua ja ai että. Niin nyt se, että mä
kävin uudestaan toistamiseen 7 vuotta myöhemmin, niin mä huomaan, että mä haluan kokea IMAXin uudelleen ja eri leffojen merkeissä. Se oli sen verran mahtava kokemus. Eli suosittelen, että kannattaa lähteä pidemmältäkin katsomaan juuri IMAXina tää leffa. Kaiken kaikkiaan tämä on elokuva, joka tulee varmasti katsottua uudestaan ja uudestaan. Tämä oli tosi hyvä leffa. Sanotaan, että se silti pieniä sellaista alussa semmoista hakemista vielä ja puolesvälissä vähän elokuvassa semmoista, ei nyt ehkä laahaamista, mutta sellaista, että se aina niin kuin, hetken se käy sellaista pienellä tyhjäkäynnillä ehkä ennen kuin tietää, mihin se sitten suuntaa ja mitä tulee tapahtumaan. Mutta ei missään tapauksessa pitkäveteinen, vaikka kestääkin melkein 3 tuntia, vaan oli todellakin jokaisen minuutin arvoinen. Arvosanaksi mä antaisin tällä 4 tähteä. Eli ei ehkä ihan Nolanin parhaiden joukkoon, mutta siis todella korkealle. Ja on tää todella mestarillinen elokuva. Suosittelen ehdottomasti, että kannattaa käydä katsomassa. Laita kommentteja. Aiotko mennä katsoa tän? Oletko sä nähnyt tän jo? Oletko käynyt katsomassa IMAXissa? Tai oletko ylipäätään käynyt IMAXissa katsomassa paljon elokuvia? Mitä mieltä sä oot itse tästä elokuvasta? Tai mitä mieltä sä oot IMAXista? Onko kokemisen arvoista? Mikä on sun suosikki Christopher Nolan elokuva? Tai mistä sä haluaisit, että Nolan seuraavaksi tekee leffa? Laita kommentteja. Muista ottaa Leffahullu somet-kanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!